voitte hakkeiden rauhassa. Mä palaan ihan kohta. Yes. The Terra Project involves the colonization of candidate planets in the solar system. Aha. Jahas. Sinun piti kielisti vaan hakkereiden asioita, miksi kuuluu laukauksia? Hakkeroneiden maalmatojen naamat. Okei. Okay. Ihan varmuudeks vaan. Okei. Okay. No tosiaan, tämä koko mestan pointti ilmeisesti on se, että mä oon tutkinut erilaisia tapoja yhteyttää huonoissa olosuhteissa. Ne on käyttänyt muurahaisia ja noit kastematoja, vaikka niin on. Ja koska niin sit se liika happi on jostain syystä aiheuttanut niille liika kasvua, niin ne kuolee sukupuuttoon, ellei ne rupee pikkuhiljaa levittää reviiriä. Nice. Siksi täällä on niin vitu iso ötöjä. Vitu iso mörkö. Kyllä. Ilmeisesti sitten on tehnyt jotain kokeita kanssa chimpansseilla ja chimpanssit on osannut laittaa kuutioita numerojärjestykseen. Nois. Nice. No chimpansit on tehnyt sen kuutioina, missä on varmaan se numerokoodi. Nois. Nice. Se on tässä. 1279. Minäpäs laitan sen varmuudeksi uudestaan ylös. Mikä se oli? 12067. 079. 79. Close enough. Mitä sä tossa äsken sen unohdit? No olisiko vaikka mä rupesin keskittyä noihin vetun jimbanssiä, niin... Jotka huutaa, että hälytys! Täällä mä sovin, jonka saa auki. Niin no. And now you know how I last died. Tuolla on lisää meerimakkaroita. Varo. Ota dataa. Eikö mä haluaisin nappaa noin modat? Main. Hyvä. The important thing is that it died. Jos poltan katroot käveneksi, ei. Marca de Fanelle. Patch lost. Unable to retrieve more data from the network. Neural support disconnect. Male. French. No. 108 centimeters, 76 kilograms. Caucasian, rightist, agnosticism, married, education master, researcher, Terra Labs. Estimated net worth 900,000 euroa. Mikähän mun estimated net worth mahtaa olla? Joku 3 euroa ja rullakebabbi. Mä olin ehdottomassa pakettia huppavuppaa ja 2 euroa, mutta tota... Aha. Blue screen.
Digikoodi. Ja kamera. Täällä on kamerat joka paikassa. Niin, mulla tuli tuolta vasta highlightti. Hetkinen, se on nyt Dome Elevator. Mä katson, oliks mun siihen koodi? Onks täällä vielä ovi miten avattu? Ehkä. No on. Tässä. Myöskin. Katsotaan sinne. Katsotaan tänne eka. Hyi. Ahasta. Oh. Täällä on vittu mitään. Mistä vääntää? Mahasta. Pointless. Yes. Tässä on badge. Edge. Ainakin näkyy tommonen. No eikö siellä on sen toinen tommonen. Sain auki. Okei. Okay. Täällä on ihan vittu iso murkku. Murkku! Sano sille moi. Sillä on funikulaarit. Mä oon jumis. Mitä? Sillä on funikulaarit. Nais. Tommosessa se Turkukin menee. Koko Turku. Sillä on tietomaatti. Sä voi vittu, miksei tää ikinä mulle mitään kivaa? No kun mä olen Hacker Man! Ota mä häksään tän tabletin näpletin tästä eka. Ehkä se on koodi sinne keskustelukammioon. Search for information. Informationen. Hydraulics issue, huh? Tarvitaan hyperkapasiittori. Dome supercapacitor missing. Dome intervention required. Multiple breaches detected. CO2 level tolerable. Presence of unknown autonomous agents. Tolerable. Oh, mä saan yhdistetty kameroihin. Mä näen nää kuutiot myös eri puolelta. 08228, otatko talteen? Otan hetki. Ei väärä nappi. Mistä inventaario? Logs, notes, Benis XD ja sit mitä se oli? 08228. 08228. Hengi. Se näkyy ainakin tosta kamerasta, niin ehkä se on tärkeä tieto. Testitoimisto. Mä näen sun jalat! Jumalauta! Täällä näkyy lonkeroa ja... Ei kelvannut tähän aikaan koodiksi. Ei. Mä näytän nää kamerat vaan läpi, mitä täältä löytyy. Siellä sisälläkin on toukki. Hyvä. Koita... 82280. 82280. Ei käy. Okei. Okay. No koita sit tota... 12079. 12079. Ei käy. No haist vittu sit. Hei hei. Multiple breaches detected. Useimmat housut löydät. Mä britches! Mistä sit on muuta? List all devices. Löytyy 5 eri kameraa. CC1. Toi on toi palikkahuone. Joo. Mut kamera ei voi kuitenkaan liikutella. Hei. Onkohan se tarkoitettu toi... Koitapa... Sulla oli se 08228. Pistä alkuun numero 9. 908228. Ei. Pistä toisinpäin se. 8228009. Ei. Okei. Okay. Sitten sille ei varmaan väliä, miten noi numerot tuolta näkyy.
Siellä on vitu vihaisia lonkeron mörsöjä siellä keskellä. Ei tästä nyt oikein tullu mitään. Missähän se oli se palikkahuone? Mä en ole sen palikkahuone, että mä katselen sinne just sinne ei pääse sisään. Mä katselen niitä palikoita, just kun niissä on pisteet alareunassa esittämässä. Pitäisi pystyä päättämään, että jos kaikki palikat on identtisiä, niin kun niillä noppii, niissä on kuusi kanttia, kuusi eri numero. Kun tää päätyy noppaa, myös... näyttää 0 ja 9. Niin. En tiiä. Mä en ole noihin väleihin. Se kamera mistä näkee ne ylhäältä päin. Joo. Täällä on 608 ja 609 died during the night. Mikä sen... Jos katot siitä noppii... Joo, otamme me takas sen tietokoneen. Joo. Joo. Kamera on lähinnä olevan nopaa, mitä sen yläpuolella lukee? 0. Se on 0. Mihin suuntaan siinä piste siinä ollas? Sinne ikkunaan päin. Tänne päin. Joo, okei, se täsmää. Sitten mä pystyn ainakin ehkä päättämään kun näistä just, että miten järjepäin nämä nopat tai mitä numeroita näissä nopissa yhteensä on. Jos näitä noppia on, osa näistä on viksallaan tänne päin. Ekat kaksi ja viimeinen noppa on niin tänne päin oikein. Mutta ne kaksi keskimmäistä noppaa, eli sulle ylhäältä päin katsottuna toinen ja kolmas noppa, niin ne on kyljellään. Mm. Viimeisen nopan... Mikä on päällimmäinen numero? 8. Ja se on... Sammuta lamppu. Se on oikeinpäin... Sinne oveenpäin. Tästä on tosi huono nähdä, mutta näyttäis... Saanko mä zoomattua tätä niitä kameraa? En. Oot syyt, koska jos se on nyt... Mikä on keskimmäisen nopan näkymä siis? Oliko se 8? Keskimmäinen noppu on 2 ja se on niinkö... Sen pohja on tonne oveen päin. Hmm. Okei, okay, tää ehkä sit auta. Tässä on näihin se varmasti nyt liittyy. Meidän pitäisi ehkä konstruktoida se noppa. Oota. Joo, mä voin tulla kattele sinne päin kans. Mä otan notepadin tuolta, koska mä teen nyt itselleni siis semmosen niin kun... Ei, mut hei. Näetkö sä tohon liitutaululle? Se on hyvin suttunut, en oikein. Keskellä on numero 2. Alhaalla on numero 8. Vasemmalla on 0. Oikealla on ehkä 7, mut ylhäällä on 8. Ehkä. Okei. Okay. En tiiä. Se on se varmaan se nopa niinku struktuuri. Mulla on vaan tosi vaikea, jos tuosta on selvää sitten. No. Pitääks meidän nyt niinku selvittää, mitä noiden noppien toisella puolella on? Ehkä. Tai alla, jos ne on vaan käännetty kyljelle. Kun sulla oli se joku viesti siitä, että ei saa näkyä koodei. Joo, ei saa olla visible missään. Niin, no, tässä on selvästi koodi, joka on visible, jos ne opinnot on järjestänyt sen. Joo. Mut tyyliin opinnothan on voinut tehdä sen ihan miten päin vaan, tai et se on voinut joku sabotoida sen jälkeen, kun sen opinnot on tehnyt sen. Tai jos ne opinnot on tehnyt sen itteensä päin tuolta sisäpuolelta silleen, että ikkuna ei näy. Periaatteessa joo. No sillä puolella on tuoli ainakin kanssa. Niin, ne on se molemmin puolella, mutta kuitenkin. Niin on, mutta toi on... No en mä tiedä. Se on yksi teoria. Joo. Eli meillä on siinä nyt näkyvissä on se tai ylhäältä päin näkyvissä on 08288. Odota ihan sekka. Mä kirjaan noi, mä aloitan siitä, mutta mä pistän nollan keskelle. Se on tossa. Ja sit ysin siitä vasemmalle. Mä
Tein tämän orientaation nyt. Joo. Viimeinen noppa, mikä sulle päin näkyy? 8. Eli susta katsottuna kauimmainen. Joo. On 8. Sammutan lamppu, mä nähän paremmin. Venähän sekkaan sammutan. Mä teen tuon muistiinpanoja tonne vaan. Joo. Se keskimmäisessä nopassa sulle näkyy? 2. Ja sen pohja on oveen päin. Joo. Sillä ei ole varmaan väliä sillä, mihin suuntaan se pohja on. Mä tiedän vaan sen, että se on 0 yläpuolella on 8, vasemmalla 9 ja oikealla 2. Mm. Joten mulle jää tänne. Tossa on 7, se näkyy tuolta välistä. Eli 0 alapuolella on 7. Joka jättää mulle jäljelle enää. Mitä numerot meillä on? Multa puuttuu 1 täältä enää omasta, eli ton on sit pakko olla 1. Oota. Okei. Okay. Joo, se on oltava 1. Nyt mä tiedän sen nopan rangan varmaksi oikein. Joo. Joten... mä tiedän mitä on mikäkin vastapäätä. Kyllä. Oota sekka. Jos mä näen tänne numerot 12079, ykkösen vastapäätä on 0, kakkosen vastapäätä on 9, 0 vastapäätä on se 1, 7 vastapäätä on 8 ja 9 vastapäätä on 2. Ja onko ne nyt vasemmalta oikein, kun katsoisin sieltä seinästä? Mulla on numerosäännöt järjestynyt, jonka voin kokeilla molemmin päin. Totta. Katsotaan, siis voi olla, että mä oon ihan hakoteita taas. Kävis järkeä. Ota mä tuon perässä, jos siellä on jotain öttömöttöä, niin mä ammun. Mä menin, pitin sinne mahdollista reittiä, kierrän sille ovelle. Näköjään. Is your gun at the ready? Yes. Okei. Okay. Katsotaan. Ehkä mä olin ihan päin perästä tässä, mutta... 09182. Ei. 28190. Vittu! No. Mennäänkö se taas mihin tämä haastretti? No, täällä on toinen tietokone. Mä katson mitä siinä oli. Nopat nyt on pelko varmasti. Se juttu. We must remind you that for security reasons, the access password must not refer to anything present in the laboratory, nothing visible or deductible. Please replace them immediately. Okay, sitten mä katson mitä se sanoo niistä chimpansseista. Meillä on 4 numeroa, jotka ei esiinny näissä. 3, 4, 5, 6. Jep. Ajatellaanko me liian vaikeasti? Ehkä. Kä? A recent spatial orientation study applied to chimpanzees yielded very encouraging results. The experiments involved guessing numbers written behind a series of cubes. The cooperation between the algorithm and the living is still proving its efficiency. Sanoo toi. Mitä on kultioiden vastapuolella? Sitä se ne haki. Ilmeisesti. Saatko sä sit paremmin selvää? Hetken, eroks toi sitten mun? Keskellä on 2 ainakin. No, tämän mä teen uuden version tästä mun hienosta graafista, niin sen... Joo. Toi alaisi tulleeksi sille erikoskyrkki. Keskellä on 2. Sen vasemmalla puolella on 0. Paitsi hetkinen, toi on kyljellään toi noitten... Oota, mä en sen...
samoin päin se omani, venassekka. Joo. Mä tein se eri orientaatioon. Kyllä. Vasemmalla nolla. Joo. Keskellä kakkonen. Mitä on kakkosen oikealla puolella? Kirjain V. Se on varmaan seiska. Ehkä. Ylhäällä oli 8. Mikä alhaalla on? 1. Mä en ole varmaan ylhäällä 8. Alhaalla näyttäisi olevan kans 8. Mulle se laskulappu setti. Vois. Hää? Vittu, mä voin skannata sen, mä näen sen täällä. Noniin. Ylhäällä on 8, 0279. Okei, mä teen sen nyt tolla orientaatiolla, mun on helpompi hahmottaa se hetki. Joo. 8, 0. Hyvä hetkinen. 0, 2, 1, 8, 7, 9. Ja sit jos mä niitten perusteella teen uusitun version tästä käännöksestä. Mitä mä äsken sain? Joo, mä saan ihan eri tuloksen nyt silloin. Mulla on äsken väärin, kun on tulkittuna se. Sori, mun ei tajuta toi. 8, 9, 7. Nolla. Onks se noin? Elväs. I don't know, you're the infiltrationist. Data specialist. Mä pystyn esimerkiksi skannaamaan liitutaulua. Että... Unlock it! Oh, okay. Mennäs vaikka tänne. Se on sun homma. Mitä? Sniikata tonne keskelle sisään. Totta. Yritän kuolla. Vittu kun suhisee joka päivässä. Mitä auki? Tervetuloa. Hyvä, koska mulla loppu kaikki panokset. Tee siksi, että... Joo.